Heipä hei! Mä haluan jakaa sun kanssa tänään 25.1.2012 kello 15 päivän sanan. Ja se kuuluu tällä tavalla. Jumalan sanasta Galattalaiskirje 5. luku, 16, 17 ja 18 jae. Kuuntelepa tarkkaan. Minä sanon, vaeltakaa hengessä, niin ette lihan himoa täytä. Sillä liha himoitsee henkeä vastaan, ja henki lihaa vastaan. Nämä ovat nimittäin toisiansa vastaan, niin että ette tee sitä, mitä tahdotte. Mutta jos te olette hengen kuljetettavina, niin ette ole lain alla. Siinäpä sulle mietittävää. Heippa!